Mä oon Oona, Sotkun perustaja. Ja kun mä kuulin, että Helsingissä on näin vaaleanpunainen kahvila, mä tiesin, että siellä on pakko järkkää sotku. Tapahtuma on tosi helppo rakentaa silloin, kun on itse kohderyhmää. En tiedä teistä, mutta mulle ainakin luovuus, herkuttelu ja pinkki on aivan täydellinen yhdistelmä. Lähdetään katsoa, minkälainen tapahtuma tää on. Helsingin vaaleanpunaisin kahvila sijaitsee Ullanlinnassa ja ihana Anni ottaakin meidät tässä vastaan. Kun sä oot varannut oman paikkas meidän nettisivuilla, me otetaan sut heti vastaan ja vahvistetaan varaus omalla nimellä. Tämän jälkeen me ohjataan sut eteenpäin kahvisalonkiin ja sä voit valita itse oman paikkas. Afternoon Tea-kattaukseen kuuluu laaja teevalikoima, kahvi, makeata ja suolasta ja me ollaan varmistettu sun erityisruokavaliot etukäteen. Samalla kun sä nautit tarjoltavia, me valmistellaan materiaalit sulle valmiiksi. Sä voit myös ottaa inspiraatio sotkuun edellisistä töistä, jos et ole ihan varma mitä värejä haluat esim. Käyttää. Ja pian mun ohjeistuksella sä pääset valmistamaan sun oman kaatotekniikkatyön. Ja tässä ei aikaisempaa kokemusta tarvita. Taiteilun ohella sä voit tilata myös erikoiskahveja. Toi ruusujäälatte on taivaallinen. Tässä kaikki tarkemmat tiedot. Linkki on biossa ja nähdään sunnuntaina.